esimerkiksi, tai sitten, onko tähän? Mitä? Mä mietin vain tähän. Onko se huris? Niin se huris, joo. Mä luulen ainakin. Saatko sun tuota kukkarukkaa? Siellä on justiin tuo kameran. Tää on, ei kato, kun täällä on kamera. Joo, nyt me ei oo enää kääntää sitä. Jos mä opaan sen näin, niin se menee vähän ylös. Koitapa kattoo, miltä se näyttää. Olette tervetulleita kaikki tähän sunnuntai-iltapäivän kokoukseen. Kukahan on ensimmäistä kertaa täällä rukoushuoneessa? Löytyykö sellaisia? Tervetuloa. Loput toi tuli jo toisen kerran, että ilmeisesti ollut ihan hyvä. Että on jäänyt viimeiseksi kerran. Espanjassa on maskipakko tällaisissa tilaisuuksissa ja joudutaan käyttämään täälläkin maskeja, paitsi tietenkin ne, jotka on täällä esillä puhumassa. Ei muuta kuin naamiot kasvoille ja korvat auki kuitenkin. Ja kuoro tulee ottaa tähän alkuun pari laulua, niin päästään hyvään vireeseen. Thank you.
Niin nyt ei lapsia päästetä kotiin, vaan meillä alkaa pyhä koulu tämän vuoden uutuutena. On täällä aikaisemminkin pidetty, mutta nyt on H-hetki ja se alkaa vieressä rakennuksessa. Ja Hanna ja Ari lähtee pitämään ja meillä on tällainen ajatus, että Hanna ja Ari tulee tänne eteen.
Ja pyhäkoulun lapset, ja me oikein noustaan seisomaan ja siunataan heitä tuohon pyhäkouluun. Ketolla joku, tuutko sä tänne rukoilemaan? Kiitos Herra, että lapsille saadaan julistaa myös evankeliumia ja sinun sanaasi. Kiitos Herra, että tänne on mahdollista tulla nyt perhekunnittain, että lapset voi olla pyhäkoulussa ja vanhemmat täällä kuuntelemassa Jumalan sanaa. Herra, siunaa tuo pyhäkoulu. Siunaa Herra Hanna ja Arja, jotka siellä vetävät sitä. Ja anna heille Herra semmoinen taivaallinen voitelu tuohon tehtävään. Kiitos Jeesus, että olet heidän kanssaan. Ja kiitos Herra, että tuonne pyhäkouluun tulee jatkossakin paljon lapsia ja sinun siunauksesi saa senkin kautta levitä tuolla lasten sydämissä. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, käännäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Olkaa siunattu. Tosiaan tästä eteenpäin, niin aina tässä Jumalan palveluksen alussa, niin sitten siunataan lapset. Ja meillä on ajatus, että jossakin vaiheessa me myös esitetään teille vähän hengellistä laulia sitten, mihin me temmataan teidät mukaan. Ja puolitoista tuntia ollaan tuossa vieressä ja sieltä sitten saa tulla hakemaan lapset, että me ei tulla takaisin tähän, että me odotetaan sitten siellä teitä huolta ja vanhempia. Saatte tulla hakemaan. Hyvä. Amen, se on hyvä. Näin mä tavoittan kaikkia ikäluokkia. Ilmoitus, se voisi tietenkin näkyy vähän huonosti. Meillä on tämä tekniikan nousu suunnassa. Se on niin kehittymässä aina vaan paremmaksi. Se ei varmaan sinne perälle näy, mutta mä nyt sanon tästä ihan näitä tärkeimpiä. Siis ne on kaikki tärkeitä, tietenkin. Tiistaina on Raamattu äärellä tapahtuma ja se on täällä kello 17. Kannattaa muistaa, aikaisemmin oli kello 18, me jouduttiin muuttaa sitä. Ja sitten maanantaina on perhekerhoja ja nämä kaikki ilmoitukset löytyy tuosta seinältä ulkopuolelta. Ja rukouskokoukset, niihin olisi toivottavaa, että tulisimme odottamaan ja pyytämään Jumalalta läsnäoloa ja siunausta. Sitten me saamme nähdä voittoja ja hienoja juttuja, kun Jumala ilmestyy meidän toimintaan mukaan. Amen. Ja sitten on sääntömääräinen vuosikokous keskiviikkona kello 18. Se on tarkoitettu jäsenille, seurakuntaan kuuluville henkilöille. Siellä käsitellään meidän vähän niin kuin perheasioita sillä tavalla. Mutta on, jos kuulut seurakuntaan, on hyvä osallistua näihin. Tietää, mitä on meneillään. Ja ajatuksiakin saa tuoda siellä uusia. Kyllä, ja sitten radiotyö, Radio Finlandin työ tuolla Ketolla. Jatkaa työtä ja maanantaina sitä on ja sunnuntaina tulee sama lähetys uusintana. Mutta voitte lukea tuolta ulkopuolelta ja netistä löytyy myös meidän tiedotuksia, että mitä on tulossa. Keittiökin on lähtenyt mukavasti käyntiin. Sinne sanoisin näin, että jos on keittiöihminen, niin siellä varmaan tarvitaan apua ja monenlaista toimintaa. Niin sinnekin voi ilmoittautua. Voi ilmoittautua näille työnvetäjille tai vanhemmistoille.
että sellaista hyvin on lähtenyt ja väkeähän tuntuu olemaan rannikolla reilusti. Ja lisää tietenkin on tulossa. Mä luen tähän alkuun tämmöisen joitakin Raamatun jakeita ja se löytyisi täältä Mooseksen kirjasta. Jumala puhui tälle ensimmäiselle ihmisparille tällä tavalla, tai miehelle. He kuulivat Herran Jumalan ääneen hänen käskennellessään puutarhassa illan viiletessä. Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin äänesi puutarhassa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti ja siksi piiloutuin. Ensimmäinen ihmispari pakeni Jumalaa, meni piiloon. Ja koska oli tehty rikkomus Jumalan tahtoa vastaan, tuli syyllisyys. Ja minä uskon tietynlainen alastomuus, orpous siitä, että on aivan kuin vihollisen armoilla, vaan rikkonut Jumalaa vastaan. Ja hän lähti pakoon ja piiloutui. Mä niin kuin näen sillä lailla, että ihmiskunta on tällä pakoreissulla. Suurin osa on pakenemassa Jumalaa. Ja siihen on tietysti aika moniakin syitä, miksi ihmiset pakenee. Yksi on tietenkin tämä syyllisyys ja rangaistuksen pelko. Pelätään, että Jumala rankaisee heitä nyt jostakin, jos he tulevat valkeuteen. Aika yleinen, aika tosi yleinen käsitys. Pelätään Jumalan, että nyt tapahtuu jotain ikävää, koska syyllisyys painaa ihmistä. Ja sitten on tietysti muitakin syitä, miksi ollaan pakoreissulla. Jeesus sanoi täällä Johanneksen evankeliumissa, että tämä on tuomio, valo on tullut maailmaan, mutta ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valoa, sillä heidän tekonsa olivat pahoja. Me tiedetään, on ihmisiä, jotka ajattelevat, voisin tulla valoon, mutta heillä saattaa olla elämässä sellaista, minkä he tietävät, että ei ole ihan oikea asia. Jumala ei sitä hyvällä katso. Ja he eivät halua sitä millään voi. Ja se estää heitä tulemasta valoon. On monia syitä, miksi piilotellaan. Ollaan paossa, pysytään pimeydessä, pimeyden puolella. Mutta Jumala edelleen kutsuu, missä olet, aivan kuin katsomaan meitä, että missä me olemme. Ja sitten mä luin vielä tältä pienen pätkän Johanneksen evankeliumista. Ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Sitä, joka uskoo, hänen ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei usko Jumalan ainosyntyisen pojan nimeen. Tätä ei ymmärretä, että siis Jumma Jeesus ei tullut tuomitsemaan maailmaa. Monet ihmiset ajattelevat, että jos hän tulee valoon, hänet tuomitaan. Mutta Jeesus tuli sitä varten, että hän kutsuu valoon, että hän voisi armahtaa. Eli nämä kokouksethan ei ole tuomiokokouksia. Me kutsumme ihmisiä valoon, että he saisivat syntinsä anteeksi ja saisivat perisivät iankaikkisen elämän. On hieno pitää tämmöisiä kokouksia, kun me tarjotaan aivan loistavaa asiaa, ei tuomiota, vaan armahdusta, kutsutaan valoon armahdusta ja ikuista elämää. Aika hyvät, meillä on hyvät tarjoutu. Jos näin sanotaan. Kuka voi tarjota tällaista muu? Mutta Jumala kutsuu, missä olet? Ja hän tahtoo nimenomaan armahtaa sinua. Eikä tarvitse olla piilossa, eikä pelossa. Näin isossa kuviossa, jos ajatellaan, niin Raamatussahan
Jeesus tuli, sovitti ihmiskunnan synnit ja siitä alkoi, on se hienosti armotalouskausi, onko se Kaanaan kieltä. Mutta alkoi ihmiskunnan historiassa tietty pätkä, missä julistetaan anteeksiantamusta. Jeesus ei tullut tuomitsemaan, vaan tuomaan anteeksiantamuksen. Tulee vielä aika, se on toinen aika, jolloin ihmiset, ihmiskunta ja ihmiset joutuvat tekemään tiliä teoistaan. Mutta ensin on tämä loistoaika, missä me julistetaan armahdusta ja anteeksi antoa. Kiitos Jumalalle. Henry päästetään todistamaan ja laulamaan ja mun käsittääkseni aivan yleisön pyynnöstä on pyydetty. Yleisön pyynnöstä on oikein pyydetty soittoa ja laulua. Eli siunausta. No niin, rauhan tervehdys teille kaikille. Täällä on nämä 6 vai 7 päivää, mitä on täällä Sannan kanssa oltu, niin nämä on tullut 9 päivää, mutta tarkoitan sitä, että me oltiin Torreviassa ensin muutama päivä. Sitten täällä on Espanjassa ollut auto jo 9 päivää, että kohta tämä Espanjakin sujuu ihan, ettei mitään. Hola. Muy bien. Okei. ¿Cómo estás? Joo, muy bien, gracias, mi hermano. Aleluya. Täältä tulee ainakin pätkä. Mutta tosiaan on ollut hieno olla täällä, että ainut minkä olen huomannut, että on ruoka niin halpaa, että tulee syötyä liikaa. Että aina vaan niin kuin puristaa nämä puserot enemmän ja enemmän, mutta kyllä se terveydenhoitajan vaimo pitää huolen, kun päästään Suomeen, niin kyllä se taas kiduttaa sitten mua, ettei niin paljon pysty sitä. Mutta tosi hieno ollut tutustua täällä joihinkin uusiinkin ystäviin ja meillä on ollut tosi hieno olo täällä. Mä turvallisuussyistä aina haluan siihen samaan hotelliin kuin siellä on se kauppa alakerrassa, niin ei pitkä matka kauppaan. Ja muutenkin sitten on ollut hienoa, että on kuskattu meitä ja haettu meitä ja todella ollut semmoista rakkaudesta ilmapiiriä. Ihan ilo ollut taas täällä, olla täällä kotiseurakunnassa. Tämä on toinen kotiseurakunta nyt kesällä. Meidät siunattiin tähän seurakuntaan ja todella hienoa saada olla täällä. Mitä jos me tehtäisiin Ilkka semmoinen juttu, kun mä oon Ilkan kanssa vuosikymmenien aikana paljon tavattu ja jossakin vaiheessa, kun Romanus vielä lauloi, niin hän kutsui useasti meitä sinne Hämeenlinnaan siellä ollessaan pastorina. Ja täytyy sanoa, että ei ole ketään sellaista pastoria ollut ja paimenta kuin Ilkka oli, että se juoksutti meidät kaikki koulut ensin ja sitten tavaratalot ja hyvä, ettei vienyt vankilaa vielä meitä ja sitten monet kokoukset sen päälle, että kyllä melkein rytmihäiriöitä tuli ainakin mulle niiden kokousten jälkeen. Mutta me oltiin silloin, niin kuin me juteltiin tuossa, me oltiin silloin nuoria ja varmaan se kestävyystaso oli paljon vahvempi, mutta meillä vieläkin palaa, vai mitä yhtään. Ja se palaa tämän hyvän asian puolesta. Ja mitä Silkka sanot, jos otettaisiin tuossa yksi hebrealainen laulu, kun täällä aloitetaan espanjaksi suomeksi, vedetään hebrealaista. Nyt joutu kovin. No jopa mikki siinä. Mä kyllä Heikalle sanoin tuossa, että kun on näin vanha ukko jo, niin rupeaa vähän yskittää, kun laulaa, mutta kyllä meni yksi biisi. Jumalan kunniaksi ja vihollisen rakkaaksi. Laulua kuuluu Juudan kaupungista. Kuka osaa sen? No niin, koska osaatte, niin tämä on oikeastaan semmoinen laulu, niin hypätkää pystyyn ja antakaa vähän rytmiä tämmöiseen ja laulua. Jerusalemin kaduilta, ilo laulu riemu
jollakin pelaa. Jollain lailla. Mä oon laulannut kyllä joskus täällä tämän laulun, mutta kun mietin näitä paria lauluja, jotka täällä laulan, niin tää laulu tuli kyllä hyvin vahvasti mieleen, ja siinä on mun henkilökohtaista todistusta myöskin. Kun ajattelen, miksi palvelen tänä päivänä Herraa, niin voisin kiteyttää sen semmoisen ajatuksen, että Jumala veti pelastuksen. Ja se veto oli niin voimakas, että siinä ensimmäisenä meidän isä lähti liikkeelle. Keskellä yötä mies univuoteelta 3 kertaa herätetään. Ja Jumala sisäisesti kutsuu isä, että lähde ajamaan Riihimäeltä Saarijärven romanijuhlille. Ja se kutsu oli niin voimakas, että 3. kerralla hän nousee ylös, herättää siinä äitini ja sanoo hänelle, että lähdetään ajamaan Saarijärveä kohti. Ja se vetovoima oli niin voimakas, että äiti ensin estelee ja sanoo, että mennään aamulla, että nukutaan nyt tää yö. Mutta isä oli sellaisessa Jumalan herätyksessä ja vedossa, että mikään ei pidätellyt häntä. Ja ennen kuin he lähti tuolle matkalle, meillä oli semmoinen Playbussi auto, niin sen perälle tehtiin mun siskolle, 3 siskolle pedit. He jatkoivat keskeytynyttä untaan ja isä ja äiti meni siihen etuosaan ja lähtivät sille matkalle. Mutta ennen kuin isä oli lähtenyt tuolle matkalle ja hän oli polvistunut vuoteensa ääreen. Ja hän tunsi, että Jumala kutsuu koko perhekuntaa pelastukseen. Ja tuo jäyhä mies risti kätensä ja rukoili polvillaan vuoteensa ääressä, että Jumala, jos olet olemassa, niin pelasta minut ja pelasta koko perhekunta. Ja siellä Saarijärven vapaakirkon romanijuhlilla telttakokouksissa, ensimmäisessä kokouksessa istui isäni vieressä sellainen mies, joka sanoi, että eihän me, mun isä otti Vinskiksi, eihän me Vinskin kanssa tonne lähetä pelleilemään näiden asioiden kanssa. Eikä isällä ollut tarkoitus lainkaan pelleillä, vaan hän koki Jumala veti häntä, mutta tuon miehen vaikutuksesta, ajatelkaa, että ihmiset voi orjuuttaa toista niin paljon, että isä ei rohje meneisi. Mutta kun tuli seuraava kokous, niin hän juoksi sinne alttarille. Hän polvistui sinne ja luovutti elämänsä Herralle ja tiedätkö mitä hän koki? Jeesus sanoi, joka tulee minun tyköni, niin sitä minä en ulos heitä, hallelujaa. Sellainen vastaanotto oli, että isä tiesi siitä hetkestä heti, että minä olen nyt Jeesuksen oma, minä olen nyt uskossa. Ja kun hän rukoili siinä, että koko perhekunta tuli uskoon, niin seuraavan kokouksen lopulla oli 3 sisarta ja äiti siellä alttarilla, kaikki polvillaan antavat elämänsä Jeesus. Ja minä sain sitten 2 viikon päästä, kun he tulivat sieltä vapaakirkon juhlilta, tekivät 2 viikkoa sitä matkaa Kouvolan konferenssiin, niin siellä nuorena poikana sain kortin heiltä, että he kaikki on tullut uskoon, Jeesus on heidät pelastanut ja kortissa oli myöskin, että Jeesus elää 100-prosenttisesti. Aamen, halleluja. Ja mä ajattelin, että olisi se kiva nähdä, minkä näköiseksi ne on muuttunut, kun ne on tullut uskoon. Mulla oli tosiaan semmoinen ajatus, että uskovat on niin onnellisia ja hymyilee aina, vaikka jos mitään niin tuntuisi mitään syytäkään, niin aina hymyilee. Että ne on aina onnellisia. No kyllä mä oon huomannut, että ei sitä aina olla sillä tavalla semmoisessa vireessä, mutta joka tapauksessa. Niin tiedätte, kun mä menin sitä varten ihan, että mä näen mun vanhemmat ja sieltä mä sitten karkaan tansseihin ja otan ilon irti elämässä, niin kuin sanotaan, että en ollut mitään kokeilu, mutta että nyt kokeillaan tänä juhannuksena. Tiedätkö, Jumala otti minut kiinni. Ja siellä 23. päivä kesäkuuta aamulla isä tulee mun luokse ja niin sanoi, että lähde poikani tuohon rukousteltaan. Ja ajattelin, että noin kehtaa kieltäytyä, mutta karkaan sieltä heti, kun vaan saan tilaisuuden. Mutta Jumala otti minut kiinni. Ja otti niin voimakkaasti, että kun Hermanni kysyy multa, kun siinä polvistuneena olin, isä ottaa kaulasta kiinni ja sanoo, anna anteeksi, olen ollut huono isä sinua kohtaan. Niin siinä tapahtui jotain sellaista, kun kaulakkain isäni kanssa olen. Että Jumalan maailmasta tuli sellainen vetovoima, kun Hermanni kysyi, haluatko antaa elämäsi Jeesukselle, niin hetken mietittänyt sanoi, haluan. Ja kun sen päätöksen olin tehnyt, niin totesin todeksi sen, mitä Raamattu sanoo. Tämän minä olen kirjoittanut teille, että te tietäisitte, että teillä on iankaikkinen elämä. Ja siinä hetkellä olin varma siitä, kun nousin ylös, niin kukaan ei voinut viedä sitä varmuutta minulta, että minä olen Jeesuksen oma. Minä olen pelastettu jo nyt. Minä olen nyt jo taivas, omistan taivaan ja omistan sen elämän, mitä Jumala tarjoaa.
ja tuntui niin rakkaalta ihmiset, jotka ympärillä olivat. Jumala veti, otti vastaan, antoi synnit anteeksi, antoi uuden elämän. Siitä on hyvä laulaa. Nyt elän onnellista siitä lähtein, kun mä tulin ristin luo. Jeesus sai mun sieluin pelastaa. Nyt elän onnellista siitä lähtein, kun mä tulin ristin luo. Jeesus sai mun sieluin pelastaa. Nyt elän onnellista täynnä iloa ja lohdutusta, sillä tiedän taivaaseen on matkani. Nyt elän onnellista täynnä iloa ja lohdutusta, sillä tiedän taivaaseen on matkani. Jeesus minut pelasti, valon lapsi olen nyt, ristin todistaja on näin. Jeesus minut pelasti, valon lapsi olen nyt, ristin todistaja on näin. Ja sieltä pimeydestä, epätoivosta, jonne olin vajonnut, sai Jeesus minut viimein nostaa pois. Ja sieltä pimeydestä, epätoivosta, jonne olin vajonnut, sai Jeesus minun viimein nostaa pois. Hän antoi voidettansa ihmeellistä, silmilleni sokeille nyt taivaallisen valon nähdä voi. Hän antoi voidettansa ihmeellistä, silmilleni sokeille nyt taivaallisen valon nähdä voi. Jeesus minut pelasti, valon lapsi olen nyt, ristin todistaja on näin. Jeesus minut pelasti, valon lapsi olen nyt, ristin todistaja on näin. Amen. Tuossa yhden kauniin laulu, jos laitatko se mikin siihen. Sen verran vielä tässä sanon, kun tämän laulun, jonka nyt laulan teille, niin se liittyy syksyyn. Kun syksyinen tuuli, mieleni on, kun syksyinen tuuli, kylmä se on, silloin kaipaan kotiin päästä taivaan iloon, sinne yllä ei myrskyt, syksyn sateet viimaiset. Ihan tässä vähän yli viikon aikana niin on kaksi hyvää ystävää lähtenyt pois. Toinen tänä aamuna keskiyöllä, eräs tuttu vanhemmiston veli Jukkalan Simo, jos jotkut tuntevat. Ja sitten eräs kollega, hyvä ystäväni, sosiaalineuvos Esa Ellala Hämeenlinnasta, niin hän 18. päivä tätä kuuta hän menehtyi äkilliseen sairaskohtaukseen. Ja kun ajattelen tätä ihmisen elämää ja ystäviä, jotka viereltä on viety, niin väkisinkin tulee sellainen kiitollisuuden mieli siitä, että on varmuus siitä, mitä tämän elämän jälkeen, missä vietän ikuisuuden. Ja se on varmaan kaikkein tärkein kysymys elämässä. Ei mitään ole niin tärkeää asiaa kuin se, että missä vietät ikuisuutesi. Sillä on hyvä miettiä asiaa näinkin. Kun eräs vanha mies sanoi, että sittenhän sen näkee, että onko siellä vai ei, niin minä sanoin, että kannattaa varmistua siitä, että on paremmalla puolella. Ja kun muuta ei tarvitse tehdä, kun sanoo Jeesukselle, että ota minut vastaan tällaisena, niin hän ottaa vastaan eikä työnnä ketään pois. Saako Jumala sinulle ystäväni, joka täällä tänään olet ja vielä olet tehnyt tätä ratkaisua elämässäsi, niin saako hän tänään sinusta sellaisen otteen ja vetäköön niin voimakkaasti, että sinä sanot hänelle tänään, Jees Jeesus, minä haluan eräänä päivänä olla taivaassa ja haluan jo nyt seurata sinua. Thank you.
kuin syksyinen tuuli. Mieleni on kuin syksyinen tuuli. Kylmä se on, silloin kaipaan kotiin. Päästä taivaan ilohon, sinne yllä ei myrskyt syksyn sateet viimaisee. Niin kuin tuulen henkäys ihminen on, niin kuin varjo häipyy valoon. Pois on, ihmisen on päivät, kiitän kulkeneet niin. On mennyt eilinen, hetket sen jääneet on se Henri lopetti. Joo, minä lopetin. Miten se noin yhtäkkiä? Se käy näin. No niin, sitä. Joo. Selvä, mutta tuota, me otetaan kuoro ja me kerätään runsasuhri nyt tässä ja laulun aikana. Joo. Niin. Seuraava laulu, jonka me laulamme, on siellä Hengessä laulukirjassa laulu numero 311. Käännä katseesi Jeesukseen. Lauletaan yhdessä. Ja otetaan kahteen kertaan. Jesus, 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 Jes
Kiitos Herra, että olet ollut meidän kanssa ja olet vaikuttanut taloudenpitoon ja pidät kaikista huolta. Siunaa tämä kerätty uhri, siunaa antajat, siunaa uhri. Ja kiitos, että taivaasta vaikutat tähän kaiken käyttöön, että se tulee sinun tahtomalla tavallasi. Ylistetty olkoon nimesi, Jeesus. Aamen. Ilkka Salminen. Kiitoksia paljon. Onhan tämä kokous nyt ollut kyllä niin hyvä, että mä voisin sanoa ihan vaan aamen kaikkeen, mitä täällä on kuultu. Mutta ensin mun täytyy sanoa, että kyllä on ilo nähdä, että teitä on näin paljon täällä. Tietenkö meillä Suomessa omassakin kotiseurakunnassa Kontolan metrokappelissa, niin eipä siellä väki vielä oikein rohkene tulla kokouksiin mukaan, vaikka nyt jo voisi tulla. Monet katsoo mieluummin sitä sitten netin kautta ja niin edelleen. Ja sain kuulla, että tätäkin kokousta välitetään sinne netin äärelle, joten terveisiä sinulle sinne, joka katselet tätä kokousta. Kuule Heikka, kun sä lauloit ton laulun, nimenomaan ton nyt elän onnellista siitä lähteen, niin tuli kyllä sellainen muisto mieleen, että kerronpa sen teille. Nimittäin se on ensimmäinen laulu, jonka Esa Salokangas mulle opetti vuonna 1970 ja opetti myös espanjaksi. Ja kuinka ollakaan, mä lauloin sen sekä espanjan kielellä että suomeksi. Usein kouluissa vieraillessa niin mä lauloin sekä espanjaksi että suomeksi, halusin vähän niin kuin olla kielitaitoinen. No niin, mutta sitten tapahtui kerran yksi tilanne. Oltiin yhdellä paikkakunnalla pitämässä kokouksia ja käytiin kutsumassa ihmisiä sieltä ravintoloista, baareista. Menin yhteen baariin ja otin sen kitaran ja koin oikein voimakkaasti, että mun pitää laulaa espanjaksi tää laulu. Ja niinhän minä laulan sitä espanjaksi, rupeen katsoa yhtä naista, joka alkaa vuolaasti itkeä. Mä että mikähän tälle tulee. Mä menen hänen tykönsä ja yritän sanoa jotain, niin hän vastaa espanjaksi. Mä että osaatko sinä yhtään sanaa englantia? No hyvin vähän. Hän sanoi, että mä oon tullut tänne Suomeen sitä varten, jos minä löytäisin Jumalan. Ja sinä laulat mulle tämän laulun. Ja siellä vaarissa menimme vähän sivummalle ja rukoilin tämän nuoren naisen puolesta, joka halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Se on upea laulu. Sen takia halusin tämän kertoa. Me ollaan muuten minun vaimoni kanssa, vaimoni Leena, joka on täällä. Kyllä sä voit Leena nousta seisomaan, sä oot niin kaunis ihminen ton maskikin kanssa, että me olemme sen jälkeen, kun olemme tulleet Afrikasta, Ugandasta, jossa me työskentelimme tiiviisti 4 vuotta. Hyvin mielenkiintoinen työjakso, josta minulta riittäisi kyllä teille vaikka kuinka paljon kerrottavaa. Se on meidän semmoinen, se on meille semmoinen niin kuin piste oikein meidän työn päälle ja uskomme, että vieläkään emme lopeta sitä, jos Jumala vaan avaa mahdollisuuden mennä Ugandaan, me haluamme mennä. Mutta nyt kun ollaan oltu Suomessa viimeiset 5 vuotta, niin me ollaan oltu kuitenkin ahkeria tässä lähetystyössä sillä tavalla, että olemme Fidan puitteissa, eli kun Fida järjestää aina tämän eväät elämään keräyksen. Vaimoni jakoi teille kaikille tällaisen esitteen. Ja voit vaikka ottaa sen vähän käteesi. Kerron sulle tästä muutaman sanan ennen kuin sitten jatkan puhettani. Nimittäin me aloitimme 3 vuotta sitten keräämään ensin tonne Kongoon. Ja se oli ihan mittava keräys, jonka saimme Fidan kanssa tehdä. Ja viime vuosi oli Burundiin ja se Burundinkin keräys oli todella huomattava. Ja tiedättekö, nyt tämä vuosi on Ugandan pakolaisleirille, pidi-pidi-leiri. Se on yksi maailman suurin pakolaisleiri. Me olemme Leenan kanssa vierailleet siellä usein, minä useimminkin, koska kaikki olen kyllä vuodesta 1988 saanut käydä Afrikassa, Keniassa eri puolilla siellä, Etelä-Sudanissa, sodan keskellä, julistamassa evankeliumia.
hyvien työtovereitteni edesmenneen Åke Söderlundin kanssa ja myöhemmin sitten Pertti Söderlundin kanssa ja Heidin kanssa ja Leenan kanssa. Ja näinhän me olemme saaneet olla tuolla suurella leirillä. Tiedättekö, siellä on tällä hetkellä noin 232 000 pakolaista, jotka ovat paineet Etelä-Sudanista, sieltä pohjoisesta, eri puolilta tulleet. Ja ne ovat 80% naisia ja lapsia. Pieniä lapsia. Tässäkin hetkessä piirtyy silmiini se voimallinen hetki, kun meillä oli yhdessä evankelista Peter Francin kanssa, joka työskentelee Afrikan maissa juuri niillä alueilla, jossa evankeliumia ei ole vielä julistettu. Hänen näkynsä on se, että sinne, missä ei ole julistettu. Ja kun me olemme siellä pohjoisella alueella ja myöskin tällä Pidipidi-leirillä pitämässä valtavan suurta kokoussarjaa, jossa kymmeniä tuhansia ihmisiä tulee kokoukseen. Ja kun katselen niitä naisia, lapsia ja kuulen heidän tarinoitaan, tiedätkö, se koskehti syvästi. Tulee poika, tulee tyttö, en tiedä isästä mitään. Isä on jäänyt sotimaan, en tiedä onko hän elossa ja niin edelleen. Tiedättekö, näille me saimme kertoa, jos sinun isäsi on kadoksissa, etkä ehkä koskaan enää häntä näe. Tiedätkö, on olemassa taivaallinen isä, joka tahtoo tulla sinun isäksesi, sinun vapahtajaksesi, auttaa sinua ja tuoda sinulle sen, mitä täällä olemme kuulleet, iankaikkisen elämän Jumalan luona. Ja ne oli valtavia hetkiä, kun saimme rukoilla noissa tilaisuuksissa tuhansien ihmisten puolesta, jotka halusivat antaa elämänsä Kristukselle. Olemme saaneet Ugandan aikana käydä vankiloissa. Olemme perustaneet Kontolan metrokappelin ja ystäviemme kanssa 4 eri raamattukoulua vankiloihin. Ja pelkästään näissä vankiloissa vuoden 2019 aikana oli tullut noin 7500 vankia uskoon. Ja nyt meillä on haaveena tuon vaimoni kanssa, kun ei passaa periksi antaa vaikka purkumiehet katolla ja välillä tuntuu siltä, että onkohan musta enää mihinkään. Mutta kun evankeliumi tuli, palaa täällä sydämessä ja Jumalalle olen antautunut, ja kohta yli 50 vuotta jo saanut evankeliumia, niin me haluaisimme vielä kerran lähteä sinne ja perustaa sen 5. raamatukoulu. Tulisi vähän niin kuin täyskäsi. Meillä on nimittäin 5 lasta. Ja sitten on 12 lastenlasta. Yhdestä kohta kerron ihan tuossa saanani aikana. Haluaisimme mennä vielä perustamaan sinne raamatukouluun. Ajatelkaa. Se palaute, mitä olemme saaneet näiltä vankilan johtajilta. Tämä raamattukoulu on sieltä pidetty. He kiittävät koko sydämestä, että tulitte Ugandaan ja järjestitte vangeille raamattukoulu. Ja sanoo, että heidän vankilansa on muuttunut kirkoiksi. Nyt kun uusia vankeja tulee, niin nämä uskovaiset raamattukoulua käyneet, se on tervetuloa tänne Jumalan huoneeseen. Ja sen takia siellä syntyy tällainen herätys, että ihmiset haluavat lähteä etsimään Herraa. Ja nyt kun he vapautuvat sieltä vankilasta, he alkavat perustaa seurakuntia eri puolille. Yhden tarinan kerron. 23 vuotta tuolla kuolemaan tuomittujen sellissä. Mehän pidimme ensimmäisen raamattukoulun 2000-luvun alussa 130 kuolemaan tuomitulle vangille. Joku sanoi, että onko mitään järkeä kuolemaan tuomitulle opettaa raamattua. Mutta jostain syystä vaan opetimme. Ja Jumala vaikutti sitten niin, että siellä myöhemmin tapahtui jotain sellaista, että he eivät voineet enää
tuota kuolemantuomiota laittaa käytäntöön. Ja tiedättekö, nyt sieltä 2000-luvun alusta näistä 130 2,5 vuoden raamattukoulun käyneistä kavereista on enää 13 siellä vankilassa. Ja eräs henkilö, joka juuri oli meidän kanssamme, kun olimme viimeksi siellä tätä 4. raamattukoulua päättämässä, hän rohkaisi näitä vankeja ja sanoi, kuulkaa, mä olin siinä rotan pesässä 23 vuotta, mutta Kristus pelasti minut, sain käydä raamattukoulua ja nyt johdan 500 hengen seurakuntaa täällä Ugandassa. Ja näin Jumalan työ menee eteenpäin. Ei siis turha, että vankeja pitää muistaa, mutta tämä ei mennyt vankilatyöhön sitten tämä raha, vaan sä voit auttaa niitä lapsia opiskelemaan, käymään koulua, saamaan tällaista, ne on traumatisoituneita lapsia, niin kuin ymmärrätte. Saamaan tällaista terapia-apua, traumaterapiaa. Sä voit löytää sieltä sivulta, että näin sä voit auttaa näitä pakolaislapsia. Summat eivät ole suuria. Ja täällä on sitten tiedot, millä tavalla voit sitä auttaa. Jos tulee kysymys vielä, että no mites tää nyt sitten menee, niin voit tämän tilaisuuden jälkeen mun vaimoltani Leenoltahan varmaan menee tuonne eteisen puolelle. Hän antaa ihan tarkempia ohjeita tästä, millä tavalla tämä menee. Olemme kiertäneet jo monissa eri seurakunnissa ja kiitos, että saamme myöskin täällä tuoda tämän asian esille. Ja Jumala siunatkoon sinua, joka haluat olla tässä mukaan. Tiedättekö, evankeliumi on sellainen ilouutinen, että ei sitä voi oikein niin kuin naamamutrussa puhua. Se on todellinen ilouutinen. Sanoma, joka meidän tehtäväksemme Jeesus antoi, mennä kaikkeen maailmaan ja saarnata kaikille ihmisille Jeesusta Kristusta, joka on maailman ainut toivo. Maailman ainut toivo. Pietari huusi suurella äänellä sen aikaisten hallitusmiesten edessä. Ei ole taivaan kannen alla muuta nimeä ihmiselle annettu, jos hän pelastuisi kuin Jeesus Kristus. Halleluja. Ja tätä evankeliumia meidän on kehoitettu saarnaamaan kaikkialla maailmassa. Ja tiedättekö, minua on aina kiinnostanut se, että kuuleeko kaikki kansat evankeliumia. Onko se mahdollista? Onko mahdollista, kun maailmassa alkaa olla lähes noin 6,7 miljardia ihmistä ja niistä 3 miljardia ei ole vielä kuullut? Onko se mahdollista, että he kuulevat? Tiedättekö, Raamatun mukaan on. Jeesus itse sanoo Matteus 24:14, tämä valtakunnan evankeliumi pitää julistamaan kaikille kansoille todistukseksi ja sitten tulee loppu. Ja ilmestyskirjan 7. luvusta, jos sinä luet, sinä näet sieltä, kuinka Jumalan edessä on kerran kansan joukko kaikista kansanheimoista. Jokaisesta sukukunnasta, pienimmästäkin etnisestä ryhmästä. Ja he ylistävät Jeesusta Kristusta siitä, että hän on antanut heidän syntinsä anteeksi. Amen. Amen. Ja tämä innoittaa. Ja tänä päivänä, tiedättekö, me elämme todella mielenkiintoisessa ajassa. Vaikka joskus me tuolla kotimaassa ruikutetaan, että voi kun ei ole sitä herätystä, jota niin kaivataan. Mä aina vastaan, että no liikutaan sitten siellä, missä Jumala liikkuu. Uhrataan lähetystyöhön. Autetaan niitä, jotka eivät koskaan kuulleet. Ja tiedättekö, jos me näin teemme, Jumala alkaa pikkuhiljaa siunata meidän omaakin työtä. Eikö totta? Kummalla tavalla vaan tulee siunaus meidän omammekin työn ylle, kun me alamme ajat liikkua siellä, missä Pyhä Henki liikkuu. Siis Jumala joka tapauksessa tulee hoitamaan
evankelistojensa, on se sitten internetin kautta, TV:n kautta, minkään teknisen välineen kautta, hän tulee hoitamaan evankeliumin niin, että kaikki kansat sen saavat kuulla. Ja tämän takia itsekin olen vielä tässä mukana. Mä haluan elää ja nähdä, mitä Jumala tekee. Amen. Mitä Jumala tekee. Ja niin kuin sanoin, tänä päivänä todelliset tilastot kertovat, että ei milloinkaan, siis ei milloinkaan maailmassa ole tullut niin paljon ihmisiä uskoon eri puolilla maailmaa, kuin tänään tulee. Joo, se ei ole satua. Se on totta, vaikka en mä sitä Ilta-Sanomista lue. Ei, Hesari ei kerro, että maailmassa on valtava herätys. Pikemminkin siellä on vaan, että onko Jumala olemassa. Mutta maailmassa on tänä päivänä suurin herätys, erityisesti muslimimaailmassa. Itsellänikin on ollut siellä Afrikassa mahdollisuus olla opettamassa yli 100 imaamia, opettaa heille uutta testamenttia. Ja niitä imaameja on tullut uskoon. Eli näiden keskellä, muslimien keskellä on voimallinen herätys. Iranissa, Irakissa, monissa maissa, puhumattakaan Kiinaa ja ennen kaikkea Afrikkaa. Ne ovat valtavia joukkoja, kun ihmisiä tulee uskoon. Siis voidaan sanoa, että kuulkaa, kymmeniä miljoonia ihmisiä vuosittain kääntyy kristityiksi, Jumalan nimi onko ylistetty. Me elämme sitä aikaa, jonka lupaus on meille annettu viimeisinä päivinä, minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, kunnia Jumalalle. Ja ihmiset innostuvat kertomaan Kristuksesta. Sen takia minäkin aina innostun, ja aina kun mä kuulen jonkun hyvän todistuksen, niin tekisi itsekin mieli kertoa, mutta kun mulla on niin pitkä se story, niin te olette vielä aamullakin täällä. Mutta iloitsen siitä, että saamme palvella Herraa yhdessä vaimoni kanssa, yhdessä seurakunnan kanssa. Tiedättekö, mun teksti on täällä muuten luettiin. On se kumma juttu, Raamatussa on 31 000 jaetta, niin sä luit saman jakeen, mitä minä tänään ajattelin lukea. Mutta eihän sille voi mitään, kun se on niin ihana jae. Jumala on rakastanut, kuuntele, maailmaa. Maailmaa. Johannes 3:16. Niin paljon, että antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Painotan sanaa iankaikkinen elämä. Sillä ei se elämä täällä telluksella aina niin helppoa. Mutta kun muistamme, niin kuin Mooses aikoinaan, hän käänsi katseensa palkintoa kohti, päämäärää kohti, ja niin hän kesti. Jumala vie sinunkin elämäsi voittoon, kun olet antanut elämän hänen käsiinsä. Kyllä Jumala kutsuu niin ihmeellisellä tavalla, jos se pani minut laulamaan espanjaksi tälle ihmiselle laulua, niin tiedättekö, mä olen lukenut kauan sitten, se on niin uskomattoman hieno story, että haluan sen kertoa, kun eräs jenkkilähetys saanaa meni Afrikkaan jollekin paikkakunnalle. Ja sitten hän oli megafonin mukana ja hän huutaa siellä, että Johannes 3:16. Huutaa uudesta. Johannes 3:16. Hän lukee sen Raamatun kohdan. Mitähän nyt tuli tällainen huuto? Yksi mies pysähtyy siellä torilla, jossa katsoo. Valkoinen mies. Mistä se mut tuntee? Tämän miehen nimi oli Johannes, jolla oli 3 vaimoa ja 16 lasta. Siis 3 vaimoa. Ja että se kutsui minua. Ja oli kuulemma vähän huonomaineinen mies, mutta tulee tämän lähetyssaanaajan eteen.
ja siinä luovuttaa elämänsä Kristukselle niin, että koko perhe oli muuttunut. Siinä kirjassa kerrottiin, että hän yleensä meni ja hakkas ensin vaimot ja sitten lapset, mutta sitten menee ja pyytää anteeksi. Antakaa minulle anteeksi. Minä olen löytänyt nyt ihan uuden Johannes 3.16. Olen saanut syntini anteeksi. Jeesus on minut pelastanut. Ja sen takia tämä evankeliumin sanoma on niin ihana. Tiedättekö, että tämä Raamattu ei ole tiedekirja ollenkaan. Joku yrittää jotenkin niin kuin tieteellisesti tätä tutkia. Tämä on pelastushistoriallinen kirja. Ihan Raamatun alkulehdiltä saakka meille puhutaan, kuinka Jumala meitä rakastaa ja tahtoo antaa syntimme anteeksi, antaa meille iankaikkisen elämän. Siksi luen vielä toisen kohdan, se on Johannes 4 ja 10. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa. Joku on sanonut, että kyllä me melkein selkä Jumalan päin tänne synnytään. Mutta siinä on rakkaus, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Kiitetty olkoon Herran nimi. Siinä on rakkaus, kunnia Jumalalle. Eli kun on kysymys ihmisten pelastuksesta, kun on kysymys uskoon tulemisesta, syntiensä anteeksi saamisesta, niin tiedätkö, Jumalan puolelta kaikki on jo tehty. Kaikki on valmista. Kaikki on valmista. Ei ole niin, että me täytyisi aina ruveta jotain tekemään. Jumala on valmistanut meille täydellisen pelastuksen. Se on täytetty, niin kuin Jeesus ristillä huusi. Meidän osuudeksemme jää vain joko ottaa se uskomalla Jeesuksen Kristuksen vastaan omaan sydämeen. Tai jättää ottamatta. Se on vähän niin kuin, jos ei taho. Ei ole pakko. Tiedätkö, kun Jeesus aikoinaan liikkui maan päällä, hän ei koskaan mennyt ikään kuin ihmisten luokse ja sanoi, että kuule minä tahdon nyt muuttaa sun elämässä. Vaan kysymys kuului. Mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Halleluja. Meillä on hyvä vapahtaja. Armollinen vapahtaja. Ja sen takia, että on mahtava asia. Tulee mieleen tuo Raamatun kertomus. Se on apostolien teon 16. luvussa, kun Paavali ja Siilas joutui vankilaan sen takia, että julistivat evankeliumia, että meistä ei saanut meistä aina ajatella, että meillä on elämä helppoa, mutta kun lukee apostolien teko, niin ei ollut kovin helppoa. Oli monta kertaa tosi vaikeita tilanteita heidän elämässään, viruivat vankilassa ja tälläkin kertaa he joutuivat vankilaan. Ja heitä ruoskittiin ja mä luin sen pätkän tuosta, koska siinä on se avainasia, joka tulee esille. Tässä pelastuskysymyksessä. Apostolien teot, jos sulla on Raamattu mukana, saat seurata. Siellä 16 luku ja 25. Ne olivat siis jo viety vankilaan, siellä heidät oli ruoskittu ja hakattu ja laitettu ihan sinne ihan perimmäiseen selliin, niin kuin Raamattu sanoo. Sinne, ja vielä jalkapuuhun varmistetaan, että nämä kaverit ei enää täältä lähde. Ja kuinka ollakaan, keskiyön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja laulaen ylistivät Jumalaa. Ja toiset vangit kuuntelivat heitä. Yhtäkkiä tuli raju maan järistys. Vankilan perustukset järkkyivät. Kaikki ovet lennähtivät auki ja kaikkien kahleet irtosivat. Vartija havahtui unestaan, kun hän näki vankilan ovet selkoselällään. Hän luuli vankien karanneen, tempasi miekan surmatakseen itsensä, koska siihen aikaan vankilassa oli se, että jos vangin päästät karkuun, maksat sen hengelläsi. Ja hän oli jo valmis surmaamaan itsensä.
Mutta silloin Paavali huusi kovalla äänellä. Älä tee itsellesi mitään pahaa. Me olemme kaikki täällä. Täällä on vaan yläkerta avannut nyt ovet. Jumala on tullut mukaan. Sillä hän rikkoo kyllä rautaiset sauvat ja vastiset ovet. Hänellä on kaikki mahdollista. Ja kun Jumala halusi vielä Paavalia käyttää ja ennen kaikkea pelastaa tämän vanginvartija koko hänen perheensä, niin vanginvartija pyysi valoa, ryntäsi sisään, heittäytyi vavisten Paavali ja Siilaksen eteen. Hän vei heidät ulos ja kysyi, herrat, nyt oli vähän niin kuin parempi ääni kellossa, mitä minun on tehtävä, että pelastuisin? Tässä on se ihmisen kysymys. Mitä minun pitäisi tehdä, että mä pelastuisin? Onko jotain tekoja? Suurin osa maailman, kuuntele, miljoonista uskonnoista vaativat jotain tekoja. Jotain uhreja, jotain antia, jotain almuja. Ja kuinka uskollisia he ovat näiden almujen antamisessa. Muistan, kun olin Intiassa ja näin sen ihmisten uhraamisen sen takia, että Jumala heille leppyisi. Mutta kun meillä ei ole mitään tarvetta elävälle Jumalalle tiedä yhtään mitään, sen takia Paavalin vastaus oli, jos sinä haluat pelastua, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja niin sinun perhekuntasikin pelastuu. Jotkut on kääntäneet tämän Raamatun kohdan niin, että okei, kun minä tuon uskoon, niin koko mun perhekunta tulee. Ja mun täytyy sanoa, että kun pastorina 50 vuotta olen edes 6 eri seurakunnassa Suomessa palvellut, niin moni on tullut tämän Raamatun paikan kanssa mun tyköni ja sanoo, että eihän tämä pidä paikkaansa. Kato nyt, täällä sanotaan selvästi, että kun pelastut sinä, niin pelastuu sun perhekuntasi. Mutta kyllä, siinä lukee ihan oikein. Vain uskomalla henkilökohtaisesti Jeesukseen Kristukseen sinä pelastut. Minun lapseni ei pelastu sen takia, että mä oon saarnamies. Isän ja äidin uskolla me emme mene perille. Me menemme omalla henkilökohtaisella uskolla Jeesukseen Kristukseen varmasti perille. Ja siksi on hyvä tulkita myös Jumalan sanaa näissä asioissa oikein, eikö totta? Eli kysymys vaan kuuluu, tahdotko ottaa tämän pelastuksen lahjan vastaan? Tahdotko ottaa vastaan? Oli eilen semmoinen juhlallinen hetki, sain siunata erään meille tosi tärkeän ystävän pariskunnan avioliitto. Ja siihen avioliitto siunaukseen kuuluu kysyä, tahdotko ottaa tämän vaimon puolisoksesi ja rakastaa häntä? Ja jos sanoo, että en tahdo. Mutta kun tahdon. Mun kuvaus onkin, että joka on tahtonut mennä naimisiin, tietää, että nyt mä oon vaimon itselleni ottanut, niin väitän omasta kokemuksesta ja monien muiden, jos olet tahtonut antaa elämäsi Jeesukselle, niin tiedät olevasi hänen omansa. Eikö näin? Näin se vaan menee. Kyllä on tietoisuus meidän hengessämme, minä kuulun Jumalalle. Ja olen Jumalan lapsi. Olen menossa kohti iankaikkisuutta. Ja siksi se on mahtava asia. No oika, tämä nyt salaisuus on, kenet mä siunasin avioliittoon. Täällä on Päivi ja Leevi. Nouskaa nyt ylös, me annetaan aplodit teille. Nimittäin, sanon tämän sen takia, että te siunaisitte heitä, rukoilisitte heidän puolestaan, että Jumala saa siunata heidän avioliitto. Sen tien vetääkö Leevi mua kuonoon tämän jälkeen. Mutta näin se menee. Tahdotko? Tahdotko tulla terveeksi? Mitä tahdot? Mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Tämä on se kysymys. Ja silloin kun ihminen tahtoo, hän tulee tietämään, onko tämä oppi Jumalasta.
Nimittäin uudesti syntyminen on. Uudesti syntyminen on ihme. Sitä ei voi opiskella jossain yliopistossa. Vaikka kuinka raapis päätään. Ei kykene. Jeesus ei itsekään sitä selvittänyt, sitä uudesti syntymisen ihmettä tälle viisaalle kirjanoppineelle Nikodemukselle. Auttakaa, pitäisi kelloa. Näyttäkää, kato, mä oon Afrikassa tottunut puhumaan, niin vetää tää time outtia, jos Jeesus ei siis itsekään kertonut. Hän selittänyt sitä. Mutta mitä hän sanoi? Hän sanoi esimerkiksi, ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä taivasta valtakuntaa. Tuuli puhaltaa, missä tahto, et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Mutta mitä? Sinä tunnet sen. Eli uudesti syntyminen on kokemus. Amen. Se on ihana kokemus. Sillä maistanut, kokenut olen, siksi tiedän, tosi se on. Mä mennä innostuttaa niin ihanalta evankeliumista. Kun ei tarvii, niin kuin sä sanoit alussa, että eihän me täällä tuomitsemaan olla tullut. Ei nämä kokoukset ole. Ja yleensä kun kysynkin ihmiseltä, kuka täällä haluaa antaa elämänsä Jeesuksen, mä uskon, jos mä tuun vähän niin kuin merkatuksi tai tuomioksi. Et tuu kuin siunatuksi. Koska jokainen ihminen tällä telluksella on luotu Jumalaa ja taivasta varten. Kunnia Jumalalle. Jokainen meistä on luotu taivasta ja Jumalan varten. Ja kun Jumalan rauha tulee meidän sydämen, niin kuin Jeesus sanoi, en anna teille niin kuin tämä maailma antaa. Älköön teidän sydämenne pelkää, älkää olla turvattomia. Minun rauhani minä annan teille. Ja jos tutkit tuota Jumalan rauha-asiaa, niin se on merkillinen. Mitä enemmän ympärillä alkaa myrskyä, ja tulee vaikeita elämän hetkiä, sen syvemmin Jumalan rauha laskeutuu meidän sisimpään. Mistä tiedän tämän? Olen sen niin monta kertaa kokenut. Varsinkin Ugandassa, Etelä-Sudanissa, sodan keskellä, jossa pommeja pudotettiin, pidimme kokouksia. Merkillinen Jumalan rauha oli meidän sisimmässämme. Käsittämätön rauha. Ja se on olosuhteiden mukaan. Ei kyllä, mä sen tiedän, että ei kiikkastuolissa aina mitään hätää ole. Mutta sitten kun tulee ne vaikeat hetket. Ja nyt mä loppuun lupasin kertoa jotain. Nimittäin, kun ihminen tulee uskoon, niin sitä helposti ajatellaan, että no niin, onko se nyt sitten niin, että kaikki velat muuttuu saataviksi ja elämä on kuin ruusulla tanssimista. Ei suinkaan. Tiedättekö, aina kun ihminen tulee Jeesuksen luokse antaa elämänsä hänelle, tiedättekö, kuka hermostuu? No vihtaluus. Sano vähän kauniimman nimen, jos täällä on pieniä lapsia. Joo, hermostuu kyllä. Joskus Afrikassa opettaessani ihmisiä, seurakunnan pastoreita tekemään hengellistä työtä, niin ja kysyin sitten, että onko teillä vaikeita? Täällä tuntuuko, että on vaikeita? No on vaikeita aikoja, mutta se on selvin merkki siitä, että Jumala toimii. Aina vihollinen hermostuu. Aina tapahtuu jotain sellaista, että alkaa ympärillä tuntua, että onko tämä oikein nyt. Koska eihän piru haluaisi meitä ikinä päästää siihen valtakuntaan, josta psalmi 103 sanoo, kiitä Herraa minun sieluni, kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä koskaan unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi, parantaa kaikki sinun sairautesi, vaikka ei täällä, mutta kerran taivaassa. Ja sitten sanotaan, ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Tuo Lucifer oli aikoinaan lähellä Jumalaa. Ja tietää, kun kruunu otettiin pois ja lankesi ylpeyteen.
siitä tuli vihollisen voima tähän maailmaan. Onneksi hänellä ei ole valtaa. Vaikka vihollinen kiertää, niin kuin sanotaan, kiljuva jalopeura. Mä joskus mietin, että mitä varten se kiertää, niin sitten selvisi se, että no koska meitä ympäröi Jumalan armo. Ja siellä ei joku semmoista porttia, että se pääsi sisäpuolelle. Me olemme turvassa. Jokainen on turvassa. Arjen vaikeudet kohtaavat niin uskovaa kuin tavallista ihmistä. Ja tiedättekö, on koronut meitä, pastoriperhettä. Sanoin, että meillä on 12 lastenlasta. Nyt on enää 11 elossa. Sulonen, Viola tyttö, nuorimman poikamme, tyttö, sairastui vakavaan syöpään. 2,5 vuotta häntä hoidettiin, 2 kertaa julistettiin terveeksi. Rukoilimme paljon hänen puolestaan. Tämä on mulle herkkä kohta. Afrikassa rukoiltiin, ystävät rukoili. Ja joku tuli sanomaankin mulle, että kuule pastori, vielä kun jaksat uskoa Jumalaan, kun mitä ei tapahdu. Näin jälkeenpäin voi sanoa, olen tänään lähempänä Jumalaa. Olen siunannut haudallepoa rakkaita ystäviä viimeisen vuoden aikana. Joka kerta, kun siunaan heitä, ajattelen näin. Minä olen vain saattamassa heitä, mutta kuka on vastassa? Mikään tässä maailmassa ei voi erottaa meidän Jumalan rakkaudesta. Luen lopuksi minulle niin rakkaaksi tulleen Raamatun kohdan, ja uskon, että se siunaa sinuakin, kun me puhuneet Jumalan rakkaudesta, yli ymmärryksen käyvästä rakkaudesta. Eli mitä me voimme tästä päätellä? Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Kun hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme. Kuinka hän ei lahjoittaisi poikansa mukana meille kaikkea muutakin? Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumalalla olisi siihen oikeus. Mutta Raamattu sanoo, hän julistaa meidät vanhurskaaksi. Tuo sana vanhurskas on nyt sitä kaanaan kieltä, mutta ihan suomennettuna se tarkoittaa, julistetaan syyttömäksi. Täysin syyttömäksi. Ei löydy mitään vikaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristuksella yksin olisi siihen valta, mutta hän on kuollut meidän tähtemme ja enemmänkin. Hänet on herätetty kuolleista. Hän istuu Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Älä sano, että ei sillä ole ketään esirukoilija. Jeesus itse. Ja Pyhä Henki vaikuttaa uskovissa ystävissä rukousta. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska? Vai ahdistus, sairaus, vaino, nälkä, alastomuus, jossa nämä pakolaiset siellä ovat. Voiko se erottaa Jumalan rakkaudesta? Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken aikaa, meitä kohdellaan kuin teuraslampaita, mutta kaikissa näissä ahdingoissa meille antaa riemuvoiton. Halleluja. Riemuvoiton hän, joka on meitä rakastanut ja Ilkan lisää rakastaa edelleen iankaikkisella rakkaudella loppuun asti.
Kaikissa näissä hän antaa meille riemu voiton, ja Paavali kirjoittaa, olen varma siitä. Hän ei sano, että ehkä luulisi jotain sinne päin. Tämä ei ole mikään päivälehti, josta monesti ei voi uskoa, mitä sinne kirjoitetaan. Mannisen Veikko sanoi aikoinaan, että eihän iltalehteen niin usko muuta kuin hintaa, ja sekin vaihtelee. Mutta tähän kirjaan, tiedätkö, tähän kirjaan sinä voi luottaa. Aamen. Olen lukenut tämän kirjan satoja kertoja. Miksi? Koska haluan vahvistaa omaa uskoani ja luottamustani siihen, mitä tässä sanotaan. Ei kuolema, ei elämä, eivät enkelit, ei henkivallat, ei mikään nykyinen korona. Ei mikään tuleva, eivätkä mitkään voimat, anteeksi mä huudan, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on tullut ilmi Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Nyt saa sanoa kiitos Jumalalle. Ja minä sanon rukoilla. Tuutko he, rakas veljeni, tähän mun kanssa ja johdassa meitä rukoukseen. Mulla alkaa vanha ukon ääni vähän korista. Hyvin se pelaa vielä, Ilkka. Kiitos Jumalalle. Oli ihana kuulla tätä evankeliumin sanomaa, miten se on ilosanoma. Halleluja. Ja jos mä saan lyhyesti tässä kertoa, luin tämmöistä kirjaa, kun pyhä tuli. Joo. Ja Nicky Grutzi, tuo tunnettu puertoriikkalainen New Yorkissa asunut nuori mies, joka tuli uskoon Dave Wilkinsonin kokouksissa, niin hän on lentokoneessa ja lentokoneen kapteeni tulee katsomaan. Hän kuuli, että Nicky on kokouksessa siinä lentokoneessa. Hän huomasi Nickyn siellä istuvaa ja tuli hänen luokseen ja kertoi, että minä tulin katsomaan teitä, että vaimoni ja lapseni on uskossa ja ne kaikki tuota rukoilee teidän puolesta. Että voin kertoa varmaan terveiset. Ja hetken kuluttua niin Nicky sanoi, että no kerropa lisää perheestä, niin hän haluaa kuulla. Ja hän kehuu vaimoa ja lapsia. Ja sitten Nikita tajuaa, että on miehen elämä ja kunnossa, että vaikka se on lentokapteeni ja sillä on kaikki ulkoisesti hyvin, niin hän sanoi tälle miehelle, että tiedätkö, Jeesus rakastaa, just niin kuin sä oot. Just. Ja tuo mies, tuo kapteeni siinä käytävällä lentokoneessa, hän antaa elämänsä Jeesukselle ja pelastuu. Ja ihmiset itkee siinä ympärillä, niin kuin tämä mieskin, hän itkee oikein vuolana kyynelle, että tulee pitkin hänen poskiaan. Ja sitten Nicky sanoi, että olisiko sinun hyvä mennä nyt lentokoneeseen, kun minulla on koko sillalla, että päästään perille. Kapteeni menee sinne lentokoneen ohjaamoon. Hetken kuluttua perämies tulee. Sanoi, että kapteeni lähetti minut tänne näin. Ja Nicky saa hänelle julistaa syntiä ja anteeksi antamuksia. Se kertoo, että Jumala rakastaa sinua. Että minua inspiroi tämä, kun se kertoo tästä Jumalan rakkaudesta. Kaksi lentoemäntää on siinä vierellä. Kaikki nämä kolme siinä ihmisten katsellessa, kuunnellessa, itkiessä toteaa. Jumala voi kohdata ihmisen missä tahansa. Me, jotka olemme hänen omiaan, niin Jumala voi käyttää meitä missä tahansa. Jos meidän hengelliset korvat on kuulolla, me voimme välittää tämän Jumalan rakkauden. Ja se Jumalan rakkaus on niin voimallinen, että se tunkee pienimmästäkin raosta sinun sisimpääsi. Koska Jumala rakastaa sinua. Kiitos. Jumala haluaa pelastaa sinua. Kiitos. Jumala haluaa, että katkeaa se synnin valta sinun elämässäsi. Ja ne kahleet, mitkä sitovat sinut. Ja ne tottumukset ja himot. Mutta pyhä henki, Jeesuksen veri vapauttaa, kiitos, sinut. Jeesus. Jopa tänä iltana, jos sinä otat vastaan. Halleluja. Herra, kiitos tästä sanomasta, mitä olemme kuulleet tänä iltana. Halleluja. Kiitos, että sinulla on kaikki valta ja voima. Halleluja. Ei vain taivaassa, vaan halleluja myös maan päällä. Amen. Kiitos, että sinä olet tullut etsimään niitä, jotka ovat kadotettuja. Niillä, joilla ei ole sitä rauhaa. Joilla ei ole sitä varmuutta, että kun täältä lähdemme, että voimme eräänä päivänä päämääränä olla Jumalan taivas. Mutta kiitos, että evankeliumissa on muuttava voima. Halleluja. Ja kiitos, että se vaikuttaa tänä halleluja hetkenä. Se vaikuttaa halleluja kuulijoiden kohdalla, niin kuin se on vaikuttanut meidän kohdallamme. Kiitos. Ja kiitos, että oikein täysi evankeliumi voi vaikuttaa tänä hetkenä parantumista, niin että sairaat saavat kokea terveyden. Mutta se voi kokea myöskin, se voi tuottaa syntien anteeksi saamisen, uuden elämän kokemisen, niin että me saamme elää sitä uutena luomuksena, minkä Kristus sinä saat uudesti syntymisen kautta aikaa. Kiitos. Kiitos, että siunaat tällä armolla näitä rakkaita ystäviä. Kysy, jos sä kysytkin Jeesuksen nimessä. Me halutaan vielä rukoilla myöskin
ihmisten puolesta, jotka haluavat, että mulla on joku tarve ja asia, jonka kanssa. Tärkein on se, että sinä voit sanoa Jeesus astunut sydämeen. Onko joku sellainen täällä? Jumala siunatko, Jumala siunatko. Jumala siellä sinua. Niin kuin mä sanoin tuossa puheessa, niin et tule merkityksi, et tuomituksi, vaan armahdetuksi. Kunnia Jumala. Vaikka lapsenlapsemme ei parantunut, minä uskon Jumalan parantavaa voimaa. Se ei ole loppunut. Olen Afrikassa nähnyt niin paljon Jumalan ihmeitä, kun sokeiden silmät ovat avautuneet. Kuurojen korvat ovat kuulleet. Jumalalle on kaikki mahdollista. Jos olet sairas, me voimme myös rukoilla sinun puolestasi. Herra, kiitos nämä ystävät, jotka kohottivat kätensä. Tässä olen. Haluan antaa elämäni Jeesus sinulle. Kiitos, että tällä hetkellä sinä astut heidän elämäänsä. Ja niillä valtuuksilla, mitä sanan palvelijoillasi olet antanut, Jeesuksen nimessä ja veressä, minä julistan heidän syntinsä anteeksi. Ja kiitos, että saan julistaa myös terveyttä sinun nimessäsi, niille, jotka sairastavat. Anna tästäkin kokouksesta tulla joku ihme, josta me saamme kiittää myöhemmin. Herra, sinä olit pelastajana ja parantajana ja pyhällä hengellä täyteenä meidän keskuudessamme. Kiitos, että tulet siunaamaan tätä turistikirkkoa. Täällä olevaa työtä, tätä uutta pastoria, vanhimistoveliä, jotka täällä tekevät työtä. Anna menestys tälle työlle, anna siunaus tälle työlle. Ja kiitos, että me saamme yhdessä iloita siitä, mitä sinä, kaikki valtias Jumala, tulet tekemään. Aamen. And so I got to go.
Joo, iso kallio ja Herra on kalliomme ja hän on meidän jalkojemme alla. Mutta, ja hän on perustus uskollesi. Mutta tämä kallion palanen, se on, mä voin mennä näin tästä, kun tämä on niin, niin henkilökohtaisesti eräälle ihmiselle. Se kallio, monesti ajatellaan, että kallio on suuri ja se ei tule niin konkreettisesti meidän elämään. Mutta tämä kallio, sä seisoit niin kuin kalliolla, se oli niin kuin henkilökohtainen alue sun elämässä. Ja sä olet hypännyt pois tästä kalliolta 3 kertaa. Mutta nyt Herra sanoi, että älä enää hyppää pois. Katso, minä haluan olla henkilökohtaisesti sinun kallios, jolla sä saat seistä lujasti, varmuudella, uskoa iankaikkiseen elämään. Ja että sinä olet vanhurskautettu, julistettu syyttömäksi Jeesuksessa Kristuksessa. Älä mene pois enää. Katso, Herra haluaa sinut niin kuin syvempään yhteyteen. Haluaa ateroida sinua kanssasi. Tarkoittaa sitä, että läheiseen yhteyteen, henkilökohtaiseen uskoon. Herra haluaa vahvistaa sinua tällä. Älä enää hyppää pois tältä kalliolta. Amen. Amen. Päätämme kokouksen tähän, mutta muistakaa tiistaina kokous ja sitten tiistai keskiviikkoista tai majakalan ruokailua. Kiitos. Olkaa siellä.